7,6 sekuntia, se on paljon. Sitten Jari Matti Latvala ja Miikka Anttila. 30, oikein 2. 20,1. Kaiteet lopussa. Ei oo. Sori, se oli mummoka. Koetaan tästä jatkaa. Näin sattuu pieni nuotilukuvirhe Miikka Anttilalle ja se syö aikaa. Latvala ajaa ulos ja voittotaistelu on tietysti sitä myöten ohi. Auto kärsii vaurioita. Paljon ollaan ajettu yhdessä ja mä oon tehnyt paljon virheitä. Nyt ensimmäistä kertaa kävi Miikkalle pieni virhe, että luki vähän väärin nuotin ja se oli niinku sellainen keskinopea mutka ja niin mentiin täyttä sinne ja ei se olisi kestänyt mennä täyttä, niin mä jarrutin ja mentiin peräerillä ojaa ja siinä nurin, mutta hyvä, että päästiin jatkaa ja katsotaan, ei tässä ole mitään hätää, saadaan vaan ohjaus kuntoon, niin kyllä tää tästä. Valitettavasti sitä ohjausta ei saada kuntoon, vaan Latvala joutuu jättämään homman kesken.